Niin, morjesta vaan taas. Joo, se on kisaviikko menossa, eli tällä viikolla. Nyt on torstai, pyhäpäivä. Lauantaina on kisat Imatralla, FKP-osakilpailu siellä. Siellä ollaan lähtönumerolla 103. Ja ei mitään. Viimeisen viikon hommia, eli pyöräkulmien tarkastus tässä vielä ohjelmassa nyt. Tässä minun työpaikalla Raskonen vehkeellä ja meillä on hyvät pyöräsuuntaan kunsterin laitteet tässä näin. Niin taas pyöräytetään vähän pyöräkulmia kohilleen. Edellisen kisan jäljiltä Matti sanoi, että ratti oli taas vähän vinossa, en tiedä kumpaa suuntaan, mutta aina ne tahtoo vähän pyöräkulmat tässä autossa muuttua noissa kisoissa, niin ne on joka kisan jälkeen katsottava nuo pyöräkulmat. Mutta ei mitään. Katsotaan sellaiset hommat ja. Sitten oliko tossa jotain muuta? Ei tässä oikein nyt muuta oo, että nyt on tosiaan taka-akselilla on sitten palattu takaisin Pilsteinin iskunvaimentimiin, koska tilanne on ollut sellainen, että meillä ei ole kestänyt ne katsi-iskarit eikä avon-iskarit, kummatkaan ei kestä meidän käytössä kovin pitkää, niin nyt on palattu takaisin Pilsteinin iskareihin ja niihin on tehty semmonen homma, että ne kävi simmattavana ja ne on huollettu. Nehän on pikkusen ollut niinku liian jäykät suoraan kaupasta. Tai ainakin sen tuntuu, että ne on niinku ollut, että ne on liian jäykät. Niin nyt ne on simmattu. Jos ne olis paremmat, en tiedä. Siinä ne nyt on Pilsteini vanhat kunnon keltaiset iskarit, että niillä mennään tällä kertaa nyt Imatra-kisaa ja jännä nähdä, että miten ne rupee siellä toimimaan. Mut ei mitään, minä rupee tässä virittelemään pyöräsuuntalaitteita kiinni, niin palataan astialle.
No niin, auto onkin jo trailerissa kyvissä ja lähtö valmiina menemään taas uusiin seikkailuihin, eli Imatraa kohti, niin ei mitään. Tää oli tämmönen pikainen pyöräkulumien säätöhuolto ja ei kun menoksi. Tossa on itse asiassa noista pilsteinistä, kun ne kävi siellä huollossa ja simmattavana, niin vanhat osat on tossa, mitä siihen silloin piti uusia. Siinä oli noin varretkin oli vääntynyt, niin varretkin piti vaihtaa uudet. Mutta ei mitään, katsotaan miten ne rupee noin iskarit nyt pelaa tuolla seuraavassa kisassa, niin jännä nähdä. Mutta ei mitään, kiitos tästä videon seuraamisesta ja jatketaan taas harjoituksia ja seuraavilla videoilla nähdään. Morjes!